Tähdet tuikkivat. Puuska muikunen! Luovat valoaan. Siinähän sinä olet. Hemulitäti. Toin sinulle keittoa. Täti on kiltti. Sinä tosiaan asut teltassa. Niin asun. Eikö teltassa asuminen ole epäterveellistä pidemmän päälle? Nuuska muikkunen. Hei. Tulitko meille yöksi? Jos se käy. Keitto oli hyvää, mutta en kestä tädin nalkutusta. Pohjoisessa näin sen valtavan valaan. Oi, entäs sitten? Sitten menin peuravuorille ja siellä kohtasin taikurin. Eihän. Valvovat vielä. Kerro, mitä sinä sitten teit. No, sitten olin yötä vanhassa rappeutuneessa linnassa ja kuinka ollakaan keskellä yötä. Miten myöhään te aiotte valvoa? Teidän olisi pitänyt olla unessa aikaa sitten. Rupeamme heti nukkumaan. Muumi? Minäkin panen silmät kiinni. Hyvä. Sillä lailla. Haluan kuulla sen tarinan loppuun. Jos puhumme kuiskaten, täti ei varmaan kuule alakertaa. No niin, mitä sinä näit siellä linnassa? Kuunteles. Raskas ovi avautui narahtain ja esiin tuli vanha kuningas kruunu päässä. Mutta hän olikin pelkkä luuranko. Älä!